10 sekuntia pelin alkuun! 3, 2, 1! Ampuleja. Oman maalin kautta muista, ei tästä. Peliaikaa 6 minuuttia. Suomi johtaa 2-1. Suomi siirtyy 3-0 johtoon. Se. Suomalainen kaatuu. Kato, Leo pisti sieltä selän takaa. Hyvä. Punaista kylmäksi. Neuvostoliiton miestä kaatuu. Punaisen kimppuun sinne. Hyvä, anna mennä vaan. Kato. Lisää Neuvostoliiton miehiä kaatuu. Nosta, osu vaan. Nosta ase ylös vaan. Ikkunasta. Kato. Se oli täällä valmiina. Neuvostoliiton mies. Nyt on tiukka tilanne. Nyt taisi Suomi mies kuolla. Joo, keskelle rintaa. Välitön kuitti. Oh-oh, hyvä. Suomi ottaa tilanteen haltuun. Hyvä. Oh-oh, Suomi mies. Rintaosuma. Täällä saa kans Suomen poika kyytiä. Tulos! Neuvostoliitto voittaa 2-1! Hyvä punaset. Palautellaan aseträkki! Täällä on tullut naamariin ja... Täällä toisen naamariin. On sun tää. Kolmas kaveri. Naamari täynnä. Mä löysin semmoista isoa kuvaa, mutta oli ihan...